No moi kaikille taas ja tänään olisi tällainen part 3, kun me koitetaan mennä tästä läpi, mutta älkää please naura, tai no voitte te nauraa, mutta mä oon aika huono tässä niinku. On aika huono on. Niin, on tosi huono. On niinku tosi huono tässä. Mut joo. Ei tässä varmaan muuta sanottavaakaan ole. Se oli niillä. Ui, melkein ovi lähti irti. Ja mullahan on siis niinku manki. Voidaan kohta pelaa vaikka car parkingia. Mulla onkin siinä vaikka mitä. No ei oo itse asiassa vaikka mitä. Mut mulla on niinku... On Mersu ja Supraa, mutta niinku mä en oo kerennyt oikein ostaa mitään. Kun mä oon tossa vähän laittanut noita modeja pystyyn. Tässähän mulla ei oo siis modeja. Mä oon ite kyllä ansainnut nää rahat. Tai silleen niinku mä oon saavuttanut näitä. Wapaa. Mut mä voisin kyllä laittaa Supra-modit tähän. Jossain vaiheessa. Tai en mä nyt tiedä. No itse asiassa Supralla on parempi liikkua. Mut mä vähän haluan rikkoa tätä mun autoa, kun mulla on kuitenkin rahaa maksaa se. Mä kyllä kauheasti haluais tuhlaa näitä rahoja, kun mä oon niitä noin varmaan 2 vuotta keräillä. Mut joo. Ajattelin 2 vuotta on pelannut FR Legendsia, enkä kertaakaan tehnyt YouTube-video siitä. Tai no on. Mut silleen, no tälle käyttäjälle niinku 2 tai 3 video. Mutta mä arvostaisin sitä, jos te vaikka edes kommentoisitte. Ja mä haluaisin 1000 seuraajaa ainoastaan sen takia, että mä pääsisin tekemään striimiä. Voitais joskus tehdä vaikka niinku striimiä, kun me pelataan tätä vaikka noin 12 tuntia, se olisi hyvä. Vois ihan jees aika. Pitää vähän alkaa suunnittelemaan jo tästä. Oi. Miten mä tein ton? Mä menen nyt tonne salapaikkaan. Hei itse asiassa tästä mä näytän teille muuten salapaikan. Ei, jarrua. Ei, nyt se ei toimi. Eli siis pitää mennä tonne ihan oikein paikkaan, mutta sinne pitää mennä niin tasaisesti. Mitä tää mun auto rupes nykimään? Nyt oli aika hieno tuo, kun me mentiin tosta portista äsken läpi. Ja nyt jarrua. Tolleen suorassa. Nyt mä taas mokasin sen. Mennäänpä sinne takaisin. Ja mä en tässä hetkessä nyt jaksa avaa mitään snappeja, koska joo. Hei, oottakas hetki, mä käännän mun puhelinta vähän. Ei, kyllä mulla tuo on päällä. No ei se haittaa, mulla on vaan puhelin vähän säröillä, niin sattuu vähän peukaloon, kun ollaan siis joudut vähän painaa siihen. Kuttiin tätä painaa kaasua. Ei. Ei siis tälleen suorassa. Ui, täällä. Sitten tässä yhdessä kohtaa, niin sitten pääsee
Tosta pitäisi päästä läpi. Mutta ei tällä kertaa. Ei kun se on siis yksi tietty kohta, mutta mä en jaksa etsiä sitä. Tai etsitään nyt. Eikö se ole tälleen? Ui. Mitä kävi? Ui. Mä vähän säikähin. Ei! No niin, 306, 308, 300. Ai. Mä korjaan mun auto. Ja mä uskon, että te arvasitte jo, tai siis niinku olisi kiva, että olisitte arvannut. Eli siis mullahan on tässä ne rahamodit. Anteeksi kun mä valehtelin teille, mä halusin vaan jotain sillä, että no, kai te ymmärrätte jotain jekutusta. Tai mitä ei. Paitsi että nyt ei ole kyllä aprilli. Ui! Ei tuossa on niin hyvä, jos kaataan tätä. Ui. Ja kannattaa mennä seuraa kanavaa nimeltä eri. Se on niinku sama kanava, mutta ei tuu kakkosta eikä pistettä. Eli eri Cars YT. Niin sitä kannattaa mennä seuraa. Se on mun serkun kanava. Mä ajattelin vähän kopioida sitä nimeä. No, ei oikeesti. Mä en keksinyt vaan parempaa nimeä. Ei. On niin huono tässä. Mut siis oikeesti suosittelen mennä tilaa kanavan. Ja kommentoida. Mä tykkään vastailla teidän kommentteihin. Mikäsköhän tuo viesti oli? No 5 siitä, älkää miettikää. Mut hei, mä ajattelin vähän lopetella tätä videoa, kun en mä oikein tiedä mitä mun pitäisi tehdä tässä. Niin moi moi! Me nähdään huomenna, bye!